Herra maestro Vesa-Matti Loiri, sä oot mukana Uusi lastensairaala 2017 -projektissa. Minkälaisia tuntemuksia ja ajatuksia tämä hanke sus herättää? No, tämä hanke on erittäin tärkeä ja hieno. Sitten tämä materiaali, jota tämä konsepti sisältää, on myöskin aivan uskomattoman upeaa. Koivisto se ero on tehnyt hienot sävellykset ja sovitukset ja umosoittaa todella hyvin. Ja sitten toi Firsti on, Johanna on uskomaton laulaja ja samoin sitten tämä Gracias on mukana. Mutta tämmöinen, toivottavasti tämä herättää kansalaisissa muutakin aktiviteettia tuon lastensairaalan homman vuoksi, että se on kuitenkin niin tärkeä asia. Sä oot itse kehtinyt elämässä aikaa sairaalassa viettää. Minkälaisena paikkana sä oot sairaalan kokenut? No mä oon ollut tuolla Ortonissa ja mulla on niin hyvä hoito siellä ja mä oon niin monta kertaa nyt ollut leikkauksessa ja on kyynärpäät ja polvet leikattu niin mä jo jossain vaiheessa ajattelin, että muuttaisinko mä kirjat sinne kokonaan. Kyllähän sairaala-elämä onhan se puuduttavaa. Sitten kun ajatellaan, että pienet lapset on ja nämä vanhempien oleskelutilat on ilmeisesti aika olemattomat, kun ne haluaisi kuitenkin olla lastensa lähellä. Niin kyllä semmoisen kyllä toi on semmoinen asia, että tohon pitäisi riittää rahaa. Siis niinku ihan isoilta rahoittajilta ja ihan jokaiselta suomalaiselta. Toi on niin tärkeä asia. Tuo ja toinen on vanhukset sitten. Onko sä itse viettänyt, onko sä ollut lapsipotilaan? Onko sä lapsena ollut sairaalassa? Mulla on leikattu polvi. Mä urheilin niin hillittävästi silloin nuorempana, niin mä oon ollut Auroran sairaalassa muutaman viikon. Ja itse asiassa neljän vanhana mulla leikattiin jo tyrä, että mä joudun olemaan tuolla Diakonissa laitoksella. Ja kun mä sieltä pääsin pois, mä näin naapuritalon talomies heitti kokseja semmoiseen hiilivarastoon. Mä sanoin, että älä rehki, tulee tyrä. Opit laiskuutta siis sairaalassa. Sun dokumentista jäi erityisesti mieleen se kohta, kun sä oot kertonut, että sulla oli tää tämmönen rajaylityskokemus ja sulle sanottiin, että sä et olekaan, että mitä sä luulet vielä täältä lähtevät, että sulla on vielä hommia tehtävänä. Niitä, kuvitteletko sä jo täyttäneessä mittas, oli se suoraan sanoen se sanamuoto, mikä mä kuulin. Ja se häpeä tunne mut niinku tempasi takas tänne. Ja kyllä mulla on vieläkin semmoinen tunne, että en mä ole vieläkään lähellekään täyttänyt mittaa, niin että mä oon saanut niin paljon. On vaikea sanoa, että lahjoja, mutta että saanut niin paljon mahdollisuuksia ja rikasta elämää. Ja sitten mulla on palava halu tehdä ja olla lavoilla. Nyt me lähdetään pitkälle joulukiertueelle taas ja marraskuun loppupuolella ollaan ja joulu, onko se joulukuun 22. päivä vasta loppuun ja on nastaa. Pori Jatseilla olin sun keikalla ja siellä kun kattelin ympärille, niin ajattelin, että millaisena hetkinä, että onko tommonen esimerkiksi se hetki, että sä saat itsekin oivaltaa, että sulla todella on ollut vielä tehtävää täällä ihan muidenkin ihmisten kannalta kuin sun itses kannalta. No esimerkiksi se oli kyllä upea mahdollisuus ja tilaisuus sillä, että oli hieno tehdä sen bändin kanssa. Ja sitten materiaalikin oli vähän erilaista. Että siinä oli aika monennäköistä materiaalia. Oli näitä vanhoja Linnanvan Lieskon merikantasovituksia ja kyllä, se oli yksi niistä hetkistä, jolloin. Mutta eihän toihan tärkeintä on se, että mä en silloin antanut periksi. Tämä oli jo 70 jotain, tämä tapahtuma, tämä rajakokemus siellä
teho-osastolla. Ja mä olin antamassa periksi. Mä olin täysin kyllästynyt Vesa-Matti Loirina olemiseen ja julkisuuteen ja väsynyt. Ja niin huono omatunto toi takas. Hyvä niin, meille ja sulle itsellesi tietenkin. Uusi albumi on nyt jo valmiina. Sulla on hieno hetki tänään. Pääset kuulemaan ensimmäistä kertaa koko albumin. Näin on, ja meillä on siinä duetto Jenni Vartiaisen kanssa. Jenni Vartiaisella oli tämä pitkä kierto, ja hän otti yhteyttä Eklundin Peteen, joka hoitelee noita mun asioita muun muassa tuolta Warnerin puolelta. Ja että ollut kaikissa näissä levyissä mukana. Jenni oli sanonut, että hän on aina halunnut laulaa mun kanssa duetta. Tulisinkohan mä siihen konserttiin. Ja mä lähdin hyvin mielelläni. Ja se kolahti jotenkin. Meidän äänit sopii mun mielestä niin hyvin yhteen. Ja sitten siinä on niin hieno teksti ja hieno melodia ja tunnelma. Että mä pyysin sitten Jenniä tällä levyllä laulamaan duetan. Ja nyt siitä se on lohkaistunut niin kuin siikuksi. Ja se tänään aiotaan nyt radiossa soittaa sitten iltapäivällä. Jännittäviä hetkiä luvassa. Sä oot sanonut tuosta levystä, että tekstit on muutenkin, ei ehkä kovinkaan iloisia, vaan pikemminkin jopa absurdeja. Joo, siinä on hyvin, hyvin voimakkaita tekstejä. Ja mikä hienointa on mun mielestä, niin näillä kolmella viimeisellä levyllä on ollut me on niin kuin pyydetty lauluntekijöitä lauluja. Ja halukkaita on ollut erittäin paljon. Et mä oon siitä hyvin ylpeä ja me jouduttiin karsimaan. Niitä tulikohan niitä 50 ja levylle mahdu 12 tai 13. Jouduttiin hyviäkin karsimaan pois, mutta siellähän ne on olevassa ne biisit. Se on positiivinen ongelma. Nyt lauantaina sitten Umon kanssa Helsingin kulttuuritalolla tehdään hyväntekeväisyyskonsertti. Kaikki tulot menee suoraan uuden lasten sairaalan kunniaksi. Minkälainen ilta on luvassa? No hauska ja jännittäväkin. Ja mä toivoisin, että ihmiset heräisivät ja ostaisi ja tulisi kuuntelemaan, että kulttuuritalo on uusittu ja se on remontoitu. Ja olisi kiva, että se olisi täynnä. Herätkää ihmiset. Ne rahat menee suoraan lyhentämättömänä tähän lastensairaala-hankkeeseen. Ja Ville ja Valle -albumi on tehty, siellä on upeita kappaleita, tietysti historialtaankin vielä kattavia, siis 50-luvulta asti on näitä tästä hetkonen Tiitiäisen satupuusta, niin näitä tekstejä. Niin, runot, aivan. Mutta mehän ollaan tehty osa näistä laulusta Eeron kanssa jo 60-70-luvun taitteessa, tai ihan 70-luvun alussa. Pari kolme on tuttua laulua, 3-4. Me tehtiin semmoinen kirjallinen levy, jota myytiin kirjakaupoissa, jota ei ostanut kukaan. Ja nyt sitten mä olin Esko Linnanvallin muistokonsertissa Umon solistina reilu vuosi taaksepäin. Ja multa kysyttiin, että jos tämä Muusea Ruusa tai Ville ja Valle, se oli vissiin Muusea Ruusa nimeltään silloin, ja tehtäisiin uudestaan, että olisi mahdollukas tulemaan, ja ei ollut kahta sanaa ilman muuta. Lämmin kiitos, Vesa-Matti Loiri. Kiitos.